niin, eli täällä ollaan Hakaniemen maalaismarkkinoilla ja tässä on vierellä on eduskuntavaaliehdokas Markku Saarikangas. Kerropas vähän tunnelmia. Tästä on ihan vähän viileä ilma, mutta ihan tunnelma oikein lämmin. Mukava olla tavata ihmisiä. Joo. Mites minkälaiset sulla on noi pääteemat tai mistä sä haluaisit kertoa meistä? Pääteema on yrittäjyys, syrjäytyminen, yksinäiset isät ja sit mä oon vähän hurahtanut tuonne koskien ja energia-asioihin. Elikkä joo, kerro ehkä, vähän lisää siitä. Ehkä päivän teema voisi olla joo, eli energia. Koskien se lakista ei saa avata mielestäni, niin me ei tarvita enää lisää vesivoimaa uusien tai nykyisten lisäksi. Päätetään hyvin mitä näillä on ja lisättävä säätövoimaa, niin saadaan kyllä Ruotsin tai Norjan Venäjän puolelta. Sieltä on Fortumusti just isona 1800 megawattituntia vuodessa tai megawattia tehoa. Joo. Vesivoimaa. Okei, meillä alkaa ennakkoäänestys 8.4. Eli mitäs meidän pitää nyt muistuttaa äänestäjille sitten, että aina kannattaa äänestää? Aina kannattaa äänestää ja perussuomalaisia tai muuta on nyt yrittänyt jo vuosia ilman mitään tulosta, keitä alkaa lopussa, että äänestäkää meitä.